kaikki oululaiset. Oi, jännittävää. Ihanaa. No niin, nyt on aika valita yksi nuori, rohkea mies tai nainen edustamaan Oulua tämän vuoden Medix-peleissä. Katsotaan, ketä onni suosii. Hasselak, oululainen! Ei! Se on mun tuutori! Mä ilmoittaudun vapaaehtoiseksi Medikseille. Teistä valitaan seuraava Helsingin Medix-edustaja. Erika! Teistä valitaan Turun Medix-edustaja. Vai niin? Meillä on vapaaehtoinen. Hyviä mediksejä kaikille! Ihanaa, kun te olette kaikki täällä. Huomenna päästään tosi toimiin. Nukkukaa hyvin. Olen kuullut, että teillä on hieman Vispilän kauppaa tuon stadilaisen Eerikan kanssa. No sanotaanko nyt näin, että kukko on irti. Ihanaa, että meillä on tänään täällä edustamassa Oulua Sammeli. Teiltä on perinteisesti tullut hyviä kisaajia. Onko ennakkopaineita? Tuoksuko mä porolle? Tuoksuko mä poroille? Kyllä nää ainakin tuoksut paremmalta entä mä. No mä oonkin asunut täällä vähän kauemmin. Mikä fiilis? Kyllä mä voitan. Ketä muu mukaan? Kerropas vähän lisää itsestäs. No siis, mä oon vegaani, crossfittaan, gluteeniton, täysluomu. Siis Hesast. Siis stadista. Olet erittäin hyvä beerbongissa, mutta kyllähän me kaikki tiedämme, että et ole aivan 100% nyt mukana.
No juu, kato, kun siinä on semmonen... Se on jotenkin ihan erilaista täällä. En tiedä mikä siinä on, kun se tuntuu... Se taitaa olla se painovoima. On hieman erilainen täällä Turussa kuin siellä Puijonmäellä. Pelottaako sua? Ei mua pelota. Siis te ette niin tuu selviin näistä medikseistä. Mä en ole ollut selvä monen vuoteen. Ovatko kaikki kilpailijat valmiina medikseihin?